Tervetuloa uuden videopariin. Nyt on Chaser ja Markki talviseisonnassa, eli ne on poistettu tieliikennekäytöstä. Ja näiden parissa olisi ajatus tässä talvella sitten taas tehdä muutoksia. Ja ihan ensimmäiseksi tuosta Markista ottaa penkki pois. Siihen tosiaan on tilattu NRG-penkit, eli samanlaiset penkit, mitä mulla tuossa Chaserissa, mutta kuosi on erilainen. Ja se katsotaan sitten tarkemmin, kun ne penkit saapuu. Penkin kiskohan on joka nurkasta pultilla kiinni, eli jokainen pultti otetaan irti ja otetaan penkki kiskoineen tuohon pöydälle ja katsotaan, että miten se on kiinnitetty tuohon kiskoon. Eli siinä on nyt tämä Pride-penkki otettu pois paikoiltaan ja se jää sitten odottamaan uusia penkkejä. Kiskohan lähti siitä kans mukavasti ja siinä on nyt penkki ilman kiskoa. Ja tästä auto kyytiin ja saa huomenna luovutettua eteenpäin. Tälle illalle ei ollutkaan muuta suunnitelmaa kuin ottaa toi penkki tosta pois ja nuo kilvet mä nappasin tossa aikaisemmin veke. Mä otan ne mukaan tonne työpaikalle ja kun uudet kilvet tulee sinne Vantaalle, niin mulla on sitten nää nykyiset, mitkä pitää palauttaa sitten niiden tilalle. Ei tässä oikeastaan muuta. Laitetaan valo kiinni tästä tallista sitten sisälle ja katsotaan Inkakaa yksi leffa loppuu. Otetaan vähän uunipizzaa siitä ja sitten yhä leffa-oluenkin voi ottaa. Se on 8.10. Vantaa Petikossa täällä JDM Outletin tiloissa on syysbileet, Fallout Partit ja lipumyynti on avattu. Tänä vuonna vähän kovempaa kuin viime vuonna ja Kube on esiintymässä. Tulkaa ihmeessä messiin, ei vaadi sitä, että on Japski-auto, kaikki on tervetulleita, tosin K18. Siinä oli pikku tiiseri, mitä viikon päästä on ja tosiaan liput on myynnissä. Ja mä voin laittaa linkin myös tonne alas, mistä pääsette suoraan sitten tsekkaamaan. Meille tuli satamapuolelta, jos 6 autoa lisää tänne Vantaan toimipisteelle. Täällä nämä valmistellaan sitten huollon ja katsastuksen kautta myyntiriviin asti ja osa lähtee sitten Kaarina toimipisteelle. Katsotaan vähän, että minkälaisia autoja meillä oikein tuli. Ihan ensimmäisenä tuli tommonen Toyota Altezza. Tää on punaisella värityksellä. Manuaali ja tosiaan Beamsin koneella. Oikee tyylikäs. Tää menikin tosta eilen sitten saman tien kaupaksi. Toisena meille tuli tommonen Toyota Aqua. Ja tää on Japanissa ollut jonkin sortin demoauto. Ja tää on aivan kaikki puolin laitettu. Tää on ilmajousitettu peli. Se on kyllä tyylikäs. Tuli Lexus IS350. Tää on aika orkkiskuosissa, tosi siisti yksilö. Tummalla sisustalla Alcantaraa. Tän on ajatus mennä tosta Kaarina toimipisteellä. Tuli Toyota Alphard Hybridi 2006 vuosimalli ja siitä mä eilen kanssa sitten saman tien tein kaupat pois, eli se on sitten myyty. Siinä on vähän tuo ajovalomuutostyö tällä hetkellä kesken. Viides auto mikä tuli on tämmönen JZX 105, eli tää on neliveto-malli. Vapariautomaatti. Siellä on oikein mukava peli ympärivuotiseen ajoon myös. Ja näissähän on potentiaalia vaikka mihin. Ja sitten viimeisempänä näistä uusimmista tulokkaista GVS 204, eli 3,5-litrainen V6 Crowni. Ja tääkin on niinku orkkiskuosissa oleva. Tosi hyvin varusteltu yksilö. Ja tääkin valmistellaan valmiiksi ja tää tulee menee siirtona sitten tonne Kaarina toimipisteelle.
Siinä olikin noin 6 autoa, mitkä meillä saapui just hiljattain. 2 niistä on jo myyty, 4 on valmistumassa sitten myyntiriviin asti. Ellei joku teistä innostunut jostakin yksilöstä, niin laittakaa sitten koodiin meille päin. Ja tänään luovutan nämä 3 204-koppaista Crownia. Tää kolmikko meni samalle porukalle. Siihen otettiin vielä peräkkäiset rekisterinumerot ja mä luovutan nämä tänään sitten eteenpäin. Crowni on erinomainen valinta ja kysytty automalli. Siitä lähtee nyt Crownit asiakkaiden matkaa ja siitä ensimmäinen, siitä heti toinen ja kolmas. Joona sitten teki tuosta Aquasta tänään alustava kauppasopparit ja nyt se on vähän matalampana. Ja itse sit myin tommosen Honda Stepwagonin tosta ja se lähti asiakkaalle saman tien matkaa ja nyt tois työpäivä kulkassa, hullu kiireinen päivä tänään takana ja ois editoimista sitten illalla tiedossa. Mulla on tosiaan ollut tässä yksi kiintolevy, missä on vanhojen puhelimien kuvia tallennettu ja tää ei oo tuolla läppärillä skulannu. Mä en oo aikaisemmin päässyt katsomaan mitä kaikkea täällä olikaan. Ja nyt tällä uudella koneella niin mä pääsin käsiksi tähän. Äkkiä mä selasin, että sieltä löytyy aika paljon just mun ensiautosta kuvia, eli sitä Fiatista, mistä mulla oli aikaisemmin vaan se yksi kuva. Tosiaan street workouttia, kun lähti joskus treenaamaan, niin paljon löytyy niitä videoita niistä mun ensitreeneistä, kun mä harjoittelen ja yritän tehdä jotain ja tämmöstä, niin niistäkin löytyy. Niitä voidaan sitten jossain vaiheessa tuoda vaikka videoparissa esille, jos jotakuta kiinnostaa. Mut mä ajattelin, että nyt vois siitä Fiatista katsoa vähän kuvia. Mua vähän hävettää kans, että minkälainen kiesi se on ollut, mitä kaikkea siihen on tehty tai miksi ne on tehty. Että se olisi, mä en ymmärrä vaan. Mennään itse kuvien pariin ja mä koitan katsoa, nää ei oo millään tavalla järjestyksessä tää. Elikkä Fiat Bravo, semmonen oli mun ensi auto ja tää maksoi silloin joku 800 €, kun mä kävin ostamassa tän. Piti olla kaikki puoli hyvässä kunnossa, ei mitään vikaa. Ja sitten kun kävi hakee vikalistan, niin siellä oli oikeesti varmaan joku 14 hylkyä kautta korjauskehotusta, mitä lähdettiin sitten Fajakaan laittaa kuntoon. Mut tästä näette yhden kuvan takaa, minkälainen auto oli kyseessä. Ihan ok näköinen tämmösenään, mut se mitä tuohon lähdettiin tekemään ja minkälaisessa käytössä se oli, niin en ymmärrä. Oisko tosta niinku edestä kuva? Siinä ei oikeastaan autosuhteen mitään muuta. Tossa oli noi violetit väritykset jo valmiina. Ja tosiaan nää ei oo missään järjestyksessä, niin mä otan satunnaisesti, koska mä voin kertoa sit mitä tässä oli tapahtunutkin missä tilanteessa. Tässä on esimerkiksi niin siis mitä helvettiä? Mitä nää luomet tossa. No teipillä vedetty tommoset luomet tohon, mut joo. Talvella oli tilanne, että pääs ottamaan vähän osumaa tolla keulalla ja etupää meni sit vähän paskaksi ja sitä on teipillä fiksattu siitä ja tosiaan noin valoluomet, älä kysy. Tosta huomaa vielä, että puskurissa on noin sumuvalokotelot vai mitkä liian on täytetty ja joo. Joo, ei mitään, hypätään seuraavaa. No, oli tilanne sitten, että lokari jossain vaiheessa meni, muistaakseni meni sateella, paskoilla renkailla kaiteeseen. Siinä itse asiassa faija veti pihalla ruiskulla ton värin tohon pintaan ja tuli oikeesti tosi hyvä, vaikka niinku ei oikeastaan mitään maalannut ookaan. Niin sit tuli oikeesti hyvän näköinen. Tossa on toi, mistä mä äsken mainitsin, eli tuli vedetty siihen kaiteeseen ja siinä on kuva siitä. Alla on hienot peltivanteet, jotka on vedetty valkoisella spraymaalilla. Niin, tästä taisi mennä takapää kans samalla, kun tuli tuohon kaiteeseen osuttuu. On tää auto niinku kokenut aika paljon. Tossa on joku kuva. Siinä on nytten niinku valkoiset peltivanteet alla ja puskuriikin on vähän leikattu tuolta ja kilpi löytyy tuolta alta ja joo. Tässä kuvasta löytyy joku pörinäpönttöä takaata, kuraläppää. Katsotaan tosta vaikka muutamat kuvat, kun autoa vähän vaihettiin jotain. Tässä autossa on jo uusi etupuskuri,
vanteet vaihtui sinne alle jossain vaiheessa ja etupuskuri tuli, konepelti vedettiin spraymaalilla. Katto teipattiin jollain hiilikuitusella teipillä. Peilit on maalattu mustaksi tuossa ja mitäs muuta? Jotain päiväajovaloja löytyy. Tässä ei ole vielä ainakaan sivuhelmoa kiinni, semmoisetkin tähän tuli jossain vaiheessa. Katsotaan, jos löytäisi siitä kuvan. Tossa on ainakin sivuhelmat kiinni. Ne on vedetty suoraan ruuveilla tuohon helmaan. Nekin on ihan mustaksi vaan jätetty. Sitten tuli tommonen takapuskuri. Sekin jäi mustaaksi. Pönttö vaihtui sinne taakse. Se oli ihan tommonen Fiatin oma. Tohon malliin tarkoitettu. Jarrurummut on vedetty jo punaiseksi. Ja tämmöstä en tekisi enää toisten. Sitä miettii, että niinku, miksei mun faija sanonut mitään, että hei lopeta ajoissa. Tai joku olisi voinut sanoa, että hei, pitäisikö nyt vähän vetää peli poikki. Siis kattokaa tätä. Mä en tiedä, voiko tässä sanoa enää mitään, mutta joo. Nyt mun on pakko heittää kuulokkeet ja vähän kuunnella, että mikä homma tää on. Me vedetään jossain yöllä Ikean parkkihallissa. Joo. Semmosta. Tässä on sitten kuva, kun oli liian lyhkäiset pultit laitettu noiden uusien vanteiden kanssa. Lähti rengas sitten irti vauhdista. Ja tässä on sitten vielä pari kuvaa siitä tilanteesta. Koita katsoa vielä yhden kuvan, että mihin toi Fiatin tarina päättyi. Ja ihan hyvä vaan toisaalta, että se päättyi siihen. Ja tässä on nyt kaksi kuvaa siitä, kun tuli tommonen peräänajotilanne tossa kehällä. Tosiaan siellä ajoi letkassa autoja ja sit joku tuli rampista ja kiilas niinku siihen johonkin väliin. Jengi veti liinat lukkoon, mä vedin liinat lukkoon. Ei mitään apsia ollut, renkaat lukossa sitten valui jonkun Fordin perää. Tossa on yksi kuva siitä ja sitten tässä on toinen kuva. Ja siihen tän Fiatin tarina sitten päättyy. Mut joo, voitte heittää ihmeessä mielipidettä tuonne kommenttikenttään. En oleta, että sieltä mitään kehuja tuleekaan, mutta tommonen oli meikäläisen ensi kiesi. Ja nyt jälkeenpäin sitten miettii, että miksi tuli tehty noita. Ja ihan hyvä, että siinä sitten kaveri hommasi JDM-auton ja mun seuraava auto tuosta olikin sitten JDM. Ja niiden parissa on nyt pysytty. Mut ei siinä oikeastaan muuta. Mä kiitän, kun katsoit videoa ja me nähdään viikon päästä taas. Ja laita kanava tilaukseen, jos haluat nähdä jatkossa meikäläiset tekemistä. Ja ei mulla oikeastaan muuta. Se on moro.